Mutta yksi asia, joka mua huolettaa, mä nyt kirjoitinkin tuolta, kun tuo Myllyojan asukastupahan on sillä alueella, joka, johon tätä vesilaitosta halutaan laajentaa ja häätää se asukastupa sieltä pois ja niin edelleen. Mähän olen ollut sen suojelussa mukana alusta lähtien. Niin tuossa Myllyojalla. No joo, mä sitä edes lukkiinkin siis. No se on, siinä on tuota, nyt se tilanne, että se on käsittelyssä ihan kohta hallinto-oikeuksissa, että menneekö se meidän valitukset läpi. Ja mä nyt kirjoitin tuonne, että on se kumma, että kun sen nykyisen vesilaitoksen taakse siellä on tyhjänä oleva tontti, valtava iso joo. Tontti, miksei sitä tehdä sinne. Tai sitten vanhan vesilaitoksen vieressä on tuota, niin jokivartta vaikka kuinka pitkästi. Joo. Mutta kun siinähän nämä jokivarressa asuu näitä meidän päättäjiä, niin eihän ne halua siihen tulla, joo. Että heillä näkyvyys joille loppuu. Joo. Niin minä kirjoitin ihan raakasti niin, kun mä oon monesti Oulun seuran puheenjohtajanakin ottanut kantaa siihen, että meillä tuota uskonnolliset yhteisöt ja muutama poliittinen järjestö ja sitten kaksi kauppayhteisöä, niin nehän hallitsee tätä Oulua ihan täysin. Joo. Kirjoitin myös tästä, siis kaupunkioikeudet saatiin niin tuota, kuningassa määräsi omat katunsa, iso katu, hallintokatu, niin se pääkatu on yksityinen firma sulkenut. Siis tuota, nämä on siis S-mafia, niin tuota minusta se asiakas, mutta siis tuota, jossakin kohtuus pitää olla, ja nyt sitten kun ne on tehnyt osuuspankin kanssa vielä yhteistyötä, niin se osuuspankin rakennus vasta remontoitiin. Joo. Niin nyt se pitäisi purkaa ja tehdä sitten Arinalle siihen lisää hotellitilaa ja niin edelleen. Ja se sen takia purkuuhkaa. Niin, tervatoverihan on tuota noin niin kyseenalainen juttu, ja siinähän on Arina se pääjehu, ja silloin minun johtama arkkitehtitoimisto, niin siihen on valittu sisustusarkkitehdiksi minun yhtiökaverini, joo. Entinen yhtiökaveri, arkkitehti, nainen. Niin, tuolta, nämä on siis ihan järkyttäviä, ja pitäähän tämä Oulussa loppua tämä, että nämä yhteisöt niin kuin hallitsevat tätä Oulua. Eihän se voi olla niin. Ja vetosin sitten vielä siihen, että meidän poliittiset ja kuntapäättäjät, niin ne ei tiedä Oulun ja ympäristön historiasta mitään, eikä arvosta ollenkaan. Ne tulee tuolta maailmalta ne ihmiset, ja niin kuin nyt nähdään, jokaisessa poliittisessa puolueessa on sitten semmoisia, jotka ei tiedä meidän, jos ajatellaan Hankimurassa kuuluu Ouluun sitä historiaa, eikä Kiimingin historiaa, Oulukivarren historiaa, mitään. Niin tuota, semmoiset päättäjät on, niin mä kirjoitin siihen ihan oikeasti, en tiedä hyväksyykö se Kaleva sitä. Se ei ole vielä julkaistusta. Ei ole, mä aamuisin kirjoitin niin. Se on ihan tuore juttu. Että tuota, Kempele on ollut viisas, siellä on viisaat päättäjät, niin ne kaappaa tämän Oulun kulttuuripuolen täysin ja matkailupuolen ihan täysin. Eihän tänne kukaan matkailija enää tuu, kun tämä keskusta-alue on tuhottu tällä nykyisellä toiminnalla. Siis eihän tuota torialueenkin se hotelliprojekti, mähän ikävä kyllä tiedän tarkalleen sen syntyhistoria. Eli siinähän meidän yksi virkamies lupasi sen tuota kauppahallin ravintolakäyttöön sille. Sittenhän se olisi ollut vetonaula, kauppahalli olisi ollut sen nykyisen Häkkyrän tuota, ravintolakäytössä, niin sehän olisi ollut mallikas juttu. Mutta eihän sitä nyt niin vaan sitä kauppahallia kuitenkaan vie. Nyt se on keskeneräinen juttu, ja minähän tunnen tämän tapauksen henkilöt, jotka sillä taustalla on. Ja tuota, onneksi siellä nyt ei ole kaupungin päättäjänä niitä henkilöitä, jotka nämä lupaukset teki. Käytännössä saivat lopputilin kaupungilta. Menivät johonkin osakeyhtiön toimitusjohtajaksi, saivat lopputilin sieltäkin, ja varmaan kaupungin virkamies, joka
tämän lupauksen teki ja sillä kun minäkin tuo kauppahallin vanhojen myyjä omistaja kunnan sukuakin on, että siellä tämä lihapuoli, mutta sehän lähtee sieltä Rantsilasta, niin varmaan tiedät, että kyllä ja. Ne on sieltä. Ja minähän olen äidin ja isän puolelta sieltä, ja. Sieltä olemassa. Niin tuota, ja tosiaan, jos ajattelee tätä laajempaa aluetta, minä olin tuossa peruskärpissä tuota koollekutsuja ja niin edelleen kärpien osakkeenomistajakin olin. Mä oon jättänyt kärpäkki nyt kokonaan pois. Samalla tavalla niin kuin Oulussa onkin jätin. Ja. Se 21 valtakunnallinen kotiseutupäivä Oulussa, niin se oli minun hanke vuodelta 18. Ja. Eli mä oon virkamiesten ja poliittisten päättäjien kanssa ollut aina välilöissä, kun minä en ole poliittinen ihminen ollut koskaan. Ja mä oon kuunnellut tuota molempia tahoja, poliittista ja virkamiestahoa, niin me saatiin valtakunnan kotiseutupäivät tänne ja mä silloin ilmoitin Oulun seuraavallekin jo, että kiitos riittää, tulee 75 mittariin niin nuorempien aika on ja niin edelleen. Ja samalla tavalla tuo Jampa Tuomisen faniklubihan mä lopetin kanssa. Niin siinähän mä olin tuon Jampan haudan laittamassa ja mä olen Jampan kanssa synnytty toukokuun 11. päivänä. Joo, molemmat. Meillä on silloin niin kuin... Silläkin oli surkia loppukin. Mörkipäivät. Joo, Jampahan oli kans yöllä tavalla tuolta ikävä seuraus, mutta ne syytökset, mitä Jampaa kohtaa niin tehtiin, niin ne oli täysin aiheettomia, että mehän ollaan se saatu se, mun toimesta on selvitetty se, että hän ei lähestynyt millään tavalla seksuaalisesti lapsia, ei tyttöjä eikä poikia. Ja. Vaan siellä hän sitten hyödynti se irlantilainen perhe häntä, kun he siellä päivittäin joivat ja tyttö ja poika oli mukana. Ne itki siellä ravintolassa, kun koulu oli jo alkanut 2 viikkoa aikaisemmin. Pitää päästä kouluun, niin sitten ne ajattelivat, että Jampalta, kun se täällä esiintyy, niin siltähän me saadaan rahaa, kun Jamppahan kävi lapsia taputtelemassa siellä, kun ne itki siellä pöydässä. Ei se sen kummemmin lähestynyt. Rauhoitteli niitä vaan. Ne keksi semmoisen idean, että nyt otetaan syytä siitä. Mutta mehän saatiin sitten Irlannin viranomaisilta se tarkka tieto, kun ne sitten siellä Irlannissa myönti sen, että ei siinä semmoista ollut. Ja mehän tehtiin siitä sitten, kun Iltalehti ja Ilta-Sanomata kirjoitti silloin, kun tämä tuli ensimmäisellä esille, että hän on lähestynyt niitä, niin mehän lähetettiin viestit sitten Iltalehelle, Ilta-Sanomille ja nehän julkaisi sitten sen meidän tiedotteen, että ei ole semmoista häiriötä ollut. Se on perätöntä tietoa. Joo, ja se oli sen toimittajan törkiä tuota kirjoitus. Ja silloin ei sillä lailla tutustuttu niihin tietoihin tarpeeksi. Ei Jampa ole semmoista tehnyt, että se on täysin viaton niistä asioista. Se, jonka hän sai jo sitten Tukholmassa vuosi 70, kun se oli. Ja verensyöksyhän tuli sitten siellä huoneessa ja sehän on museoitu hänen huone siellä, että se hotellijohtaja ei anna sitä enää käyttöön. Eli sillä on arvostaa Jamppaa ja hänellä on ne kultalevyt siellä esille, joita mekin sitten Lupin kanssa käytiin, jopa yritettiin, että jos ne luovuttaisiin tai möisi meille, mutta ei hotellijohtaja, ne on siinä ja hän on Jampa kanssa niin paljon ollut yhteistä, että ei. Ja turismiahan se veti hirveästi suomalaista sinne Jamppoja. Nythän tässä on hieno tilanne se, että kun mä olin tuossa peruskärpissä mukana, niin minähän olin vailla ehdottomasti sitä Juntusen VK-ystäväni, joka säveltiin ja sanotti näitä Jampankin kappaleita. Ja tämä Kärpätty rautaa on se, jonka mä halusin, että se soitetaan ennen peliä. Ja nyt kun en ole käynyt pelejä kattoo, niin soitetaanko. Joo.
mutta ainakin sitten viime kaudella se soi joka peli alla kertaa rautaa. Joo, kyllä. Eli sillä lailla. Mä oon sitten Jampan vanhimman pojan Tommin kanssa on jonkun verran yhteyksissä ollut ja Facebook-kavereita ollaan ja tällä viestitellään. Ja se poika asuu Purasella. Oli sillä mahtava ääni tuota Jampalla kyllä. Se on semmoinen ääni, että sitä ei löydy muualta. Joo. Se on niin kuin aivan... Pikkupojasta lähti. Eikö se milloin se aloitti sen laulamisen? Se alkoi jo hyvä. Alle kouluikäisenä. Sehän oli jo kouluikäisenä ihan julkis, voi sanoa, tiellä pojissa. Että joo. Mulla on Jampan historiaa paljon. Mulla on levyt. Levyjä, ja mä oon ollut järjestämässä niitä näyttelyitä, Eikon sanotukset ja kaikki muut ne levyt, niin ne on hyvinkin tarkasti jäljellä. Ja Tiito Veikko, joka teki sen kirjankin, niin Veikkohan nyt puheenjohtajana siinä, mutta historiaa, näyttelyitä on Tiito Veikon kanssa järjestetty vaikka kuinka monta. Mikä se niin tuttu nimi tuo? Tiitto Veikko, joo. Niin. Se on raahelainen kaveri ja se teki senkin Jampan suvun kirjan. Joo. Kirjan, että siellä on. Mutta tosiaan sitten yksi, joka mua huolettaa hirveästi, tämä meidän kotiseutu yhteisöjen työ nyt. Mähän yritin elvyttää Olvikiseuran ja toimihenkilöiden kanssa yhteistyötä kotiseutu- ja kulttuuriyhteisöjen kanssa täällä Oulun alueella. Ja meillä oli erittäin rikas yhteistyö. Nyt se on sitten murentunut ihan täysin. Minä en ole, vaan jätin Oulun seuran jäsenyydenkin pois. Ja siihen löytyy syyt sitten varmasti, kun katsoo nykyistä hallintoa. Oulunkin seura kaipailee paljon sitä yhteistyötä ja sitten museoyhdistys ja Aukipudan seura ja kaikki mahdolliset. Eli meillä ja Kiiminkin seura. Silloin kun minä olin puheenjohtaja, meillä oli paljon yhteistyötä näiden kaikkien kanssa, niin nyt sitä ei ole ollenkaan. Ja mihin on kadonnut sitten esimerkiksi Ouluseuran näkyvyys. Ei täällä enää näitä tutustumiskäyntejä, kävelyretkiä, kaikkia semmoisia, niin ei järjestetä. Oulukiseura on ainut, joka on nyt sitten nostanut ääntä siinä hommassa. Että pitäähän meidän päästä yhteistyötä rakentaa. Haukilasseuran nykyistä puheenjohtaja en sen kummemmin oppinut tuntemaan, mutta meillä oli kuitenkin yhteisiä palavereita ja Oulun päivien rakenteluja, kun Oulun seura on päärakentaja Oulun päivillä. Eli ne on meidän Oulun seuran rakentama tapahtuma Oulun päivillä. Mutta vuonna 70 se kaupunki halusi, kun meillä oli niin paljon kävijöitä ja näkyvyyttä, niin, että niin kaupunki halusi sitten siihen matkaan. Ja ei se mitään, se on ihan hyvä rahoittaja ja toimitilojen luovuttaja, antaja ollut. Se on ihan hyväkin se. Mutta kyllä. Eikö niin rotuvarikin ole vähän niin kuihtunut? Sillä no, se on ihan täysin. Mä oon yksi niitä rotuvarin kannustajia. Mä aikanaan perustettiin kauppiasyhdistys ja mä olin silloin Valkeassa linnassa liike, niin Kuurahalahen Moha oli hyvä ystävä, on hyvä ystävä, niin mehän suunniteltiin silloin näitä keskusta-alueen tapahtumia. Valkosipulitapahtumaa, viinijuhlaa, kaikkia mahdollista, mitä ne oli. Jouluaikana esimerkiksi
kuuset joka liikkeen eteen. Joo. Minäkin jopa niitä lahjoitin sitten, kun jollakin ei ollut kuusia. Ja. Tehtiin joulukadut ja kaikki joo. mahdolliset. Niin, niin nythän se on surkastunut tuo keskusta, siellä ei ole mitään. Mä en muista milloin on käynyt. Keisun Mikko on ystäväni ja siellä ne työntekijät, niin joskus näissä kelloasioissa on siellä käynyt, mutta missään muualla en. Ja sitten niin pannuravintolaa, kun mun johtama toimistohan suunnitteli sisustukset pannuravintolaa, se on vanhempia niitä meidän töitä. Ja sitten puistolaravintolaa omistajat on ystäviä. Mä oon jonkun verran heidän kanssa tehnyt yhteistyötä. Niin, siellä silloin tällä vierailu, mutta esimerkiksi Valkeaa minua ei saa vaikka maksettaisiin. Esimerkiksi Kallioparkki ei saa vaikka maksettaisiin. Niissä ei kuunneltu sitä keskusta-alueen toimintaa ollenkaan. Luultiin mukaan, että Kallioparkki kun rakennetaan, niin se tuo lisää vipinää keskustaa, mutta se on päinvastoin. Kaikki nämä keskusta-alueella tehdyt tilaisuudet, niin ne hävitti kymmeniä tuhansia ihmisiä. Ja turistikin kun tuli tuonne, kun siellä oli aina tapahtumaa ja erilaisia putikkeja. Nyt siellä on liikehuoneistoja tyhjänä vaikka kuinka paljon. Niin, mutta tyhjänä. Ei sinne turisti tuu. Ei. Siis tämä turismi pysähtyi täysin Oulussa siihen. Ja nyt kun torialue pilattiin, niin se on sitten se täydellinen tuho. Ja. Siis tähän pitäisi nyt niin kuin löytyä se lääke. Ja se ei auta, että osuuspankki puretaan ja tehdään Arinalle siihen lisää hotellitiloja. Ja. Se ei auta yhtään. Meillä on muita vetonaamatekijöitä. Joo, tosiaan se niin kuin vielä sitä Valkean palatakseni, niin mua vaan niin kuin ahistaa, kun siihen tulee, niin, siis, niin kuin se on niin, mikä ennen oli niin kuin semmoinen pääkatu melkein sinne. Se on meidän pääkatu. Niin. Tosille pääkadun. Ja se on tosiaan, meillä on vielä sitten perheessä sillä, että tyttö ja vaimohan käy siellä. Siellä Sokos Herkussa vaimo käy, ei muuten. Mutta minä olen tosiaankin sitä mieltä, että mua ei saa vaikka maksettaisi sinne. Ja. Joku tarjosi mulle 10 000, niin mä että sillä en lähe. En. Mä siis vastustan tuommoista törkeitä tekemistä. Ja se, että niin kuin osuusliikkeen ja uskonnollisliikkeen yhteistyö, niin sehän on johtanut siis ihan järkyttäviin seurauksiin koko valtakunnassa. Että joku oululainen uskonnollisyhteisön jäsen niin hallitsee tai on hallintoneuvoston puheenjohtaja Oulussa ja SOK-hallintoneuvoston puheenjohtaja, vaikka hän onkin hyvä ystäväni ja paljon yhteistyötä tehty, mutta siis nämä seuraamukset on ihan järkyttäviä. Me oltiin siellä, mikä paikka se oli, mihin tämä hirsimökkeekin, niin siellä oli semmoinen vanha hirsitalo oli ollut. Joo. Ja se, että se puretaan, kun siihen tulee huoltoasema. Joo. Tämä S-ryhmän huoltoasema. Joo. No se oli sen pelastanut, mutta ne oli ehtinyt jo hävittää sitä yläosaa. Yläosa oli keritty purkaa jo. Joo. Niin se on nyt siellä, mikä paikka se nyt on, niin minä en muista sitä nyt. Niin, minulla on sitä videokin. Niin, eikö se ollut tämä omistaja justiin niin siinä jossakin sarjassa, mikä? Suomalaisessa sarjassa oli pääosaesittäjänä se. Muutama vuosi sitten käytiin siellä, niin se sanoi, että ei siihen ole mitään huoltoasemaa tullut. Mutta piti vaan se vanha hirsitalo purkaa pois siitä, mutta se sai pelastettua sen melkein kokonaan. Että yläosa piti tehdä uusista hirsistä. Oulun seurassa, kun edellinen puheenjohtaja oli Kaarina Niskala ennen mua. Arkkitehti, joka oli paljon meillä näissä suojeluasioissa mukana. Ja tietenkin perustajajäseniä kirjoja löytyy täältä. Puistolan asukki. Joo.
niin tuota, meillähän on saatu esimerkiksi tuo Reinilän kartano tuossa takana, mehän saatiin se suojeltua. Ja, joo. Ja samoin esimerkiksi Aleksanterin torin koulu. Joo. Meillähän oli jopa myymälä siellä ja meri tuota salikki. Joo. Meillä tuota Anitantikilla. Ja siellä käytiin paljon kuvauksissa. Joo. Eri tapahtumia kuvattiin. Ylekin taisi tehdä siellä haastatteluja, mitä kaikkia teki. Joo. On saatu sillä lailla. Mutta tuota, nyt kaikki tämä suojelutoiminta, jos taas otetaan esille se Myllyn asukastupa, niin se on valtakunnallisesti niin merkittävä asukastupatoiminta, kun se jopa työllistää. Joo. Työttömiä ja tuota, sen alueen koteita, pihoja huolehtii ja joo. Kaikkia mahdollista. Joo. Ja tosiaan, kun tila löytyy toisesta puolen jokia, joo. Tai sitten joo. Nykyisen laitoksen takkaa. Joo, minä Facebookista muistaakseni huomasin sen jutun, ja tämä on kyllä ihan tärkeä. Siinä on kyseiset ihmiset, jotka on siinä nyt Kalevan jutussa, niin ne on mun ystäviä. Ja minä olen ollut alusta lähtien sen suojelun kannalla, että ei semmoista saa hävittää. Mutta siinäkin taustalla on sitten meidän yksi poliittinen puolue, Oulun puoluejärjestö, joka sitä ajaa sitä hommaa. En sano puoluetta, mutta joo. Siellä kyllä tiedetään. Niin tämä museo niin tuossa Ainolassa, niin eikö sekin ole tuota? Joo, no siinä on sitten sillä lailla, kun mulla on tuota Karhin Oton ja hänen veljensä tuota jäämistöä vieläkin hallussa. Eli Pikisaari villatehtaan jäämistö. Me tuota, Hyryhän osti vuonna 18 sen. Meillä on Valde Hyryn poika Antti Hyryhän oli viimeinen, joka johti sitä villatehasta. Meillä on täällä sitä jäämistöä nähtävillä täälläkin, vaikka kuinka paljon voi kuvata jopa. Joo. Ja tuota, niin sekin Pikisaaren historia, niin sehän pitäisi myös säilyttää. Meillä on semmoistakin harvinaisuutta sieltä, jonka mä oon museollekin tarjonnut, suolamakasiinin niin sanottu kamreerin työpöytä 1695 on meidän hallussa. Joo. Ja sitten tosiaankin kaikki nämä tuota kangasmallit, mitä meillä on täällä. Ja moni ei tiedä, että villatehtaalla oli oma lampolo siellä rannassa. Meillä on alkuperäisiä maalauksia, joita voi täällä vaikka käydä kuvaamassa. Joo. Moni ei tiennyt, että siellä oli jopa Marjola. Oma Marjola oli Pikisaaressa. Meillä mikä se Marjola? Marjola, siellä oli Marjan kasvattomuus. Kasvun, joo. Niin. Ja lampola, eli... Lammas, joo. Niin, eli meillä löytyy ne alkuperäiset taulut täältä ja kunniakirjat tuossa seinällä, jos haluat kuvata. Joo, minä voin kuvata niitä. Löytyy. Niin Pikisaaren historia, niin sehän tuota... Sitähän pitäisi kunnioittaa ja tuota, se on yksi se kunnioitus, se, joka siirrettiin Torikavulta sitten se tuota, Matilan talo, niin se on ihan hyvä. Ja sitten arkkitehti Kiltahan nyt omistaa sen yhden rakennuksen. Minäkin olen muuten asunut Pikisaaressa 60-luvun alussa tyttöystävän kanssa. Ensimmäinen talo, kun mennään tuota, sillan yli, niin siinä oikealla se pitkä talo, niin siellä Sokeri Jussi puolipäässä on asunut sen tyttöystävän kanssa. Sokeri Jussi, ravintolan perustaja, on mun ystävä. Ja nykyiset omistajat on mun ystäviä. Muutaman kerran käyty syömässä siellä. Joo, ne oli. Ja sitten tosiaankin perustajahan oli tuota Hankaputtaan navettaravintolan perustajia kanssa. Eli ne oli samat omistajat. Eli. Ja sitten navettaravintolasta mä voin sanoa, kun hakuuttalaiset on kysymys, niin sehän mun ensimmäisen vaimon isän sisko herralan kartano, Vieno herralla. Siinähän se navetta on. Eli se on ensimmäisen vaimon tuota, isän sisko. Ja minä olen siitä tuota, ostanut sitä irtaimistoa aikanaan silloin, kun veli toimi siinä isäntänä.
Joo, sitä löytyy kans vielä jäljellä. Joo. On sillä niin kuin alueen tota, kulttuurihistoria on mulle tärkeä ja mä aika lailla hallitsen sitä. Ja sitten yksi merkittävä asia, esimerkiksi Iissä on tuota, tämä nykyinen kartanonomistaja, tuota, joka on säilyttänyt siellä sitten siinä jokivarressa sitä kartanoa. Tässä on tuota, niin, historiaa.